Me riideltiin ja me sovittiin. Me riideltiin ja me sovittiin. Mä sanon juu, mä sanon ei, mä sanon juu, mä sanon ei, mä sanon juu, mä sanon ei, mä sanon ei. Kauppa-opiston naiset, ne todella kääntää mun pään. Kauppa-opiston naiset, ne todella kääntää mun pään. Kauppa-opiston naiset, ne todella kääntää mun pään. Onko vesi kylmä? Onko? Niin, nyt. No niin, hyppä puhasta. Ei hyppä vaan, se ei se kauhean korkea. Nyt lähet sutiin, satana friikki. Tää ei oo mikään pesula. Nyt on näin lähellä. Joo, lähdetään vaikka kaikki hullut kadulle. Ei oo avohoitopaikkoa, ei oo määrärahoja. Meillä maailman vahvimmilla miehillä on tärkeää saada aika kulumaan aktiiviuran jälkeen. Ikinä en ole aikaa kuluttanut. Luppuaika pehmentää maailman vahvimmankin miehen. Joskus on tärkeää saada vähän ajatella sanoja ja pohdiskella. Mikäs siihen sopisikaan paremmin kuin vanha kunnon sanaristikko? Krypto! Markku. Ilkka. Ota kynä. Mitään en oo ottanut. En oo ottanut mitään. Se, joka sanoo, että on ottanut, niin... Oi, oi, oi. Markku. 5 kirjainta on juoma. Alkaa ämmällä loppu ooho. Rusitiksi. Ei mahu. Hartsport. On juoma. Nyt mahtuu. Onks Danny? Danny puhelimessa. Niin, iso D. Onks iso D? Joo, täällä puhelimessa. No niin, täällä on Juhava Tolvanen, terve. Aha, terve, terve. Kuule, mä tossa kuuntelin vähän pienen pätkän tota sun männävuosien hittiä, toi Tuuliviiri. Aivu, kiva. Niin, kiva. Tiedät biisin kyllä varmaan. Tiedän. Kuule, mä törmäsin siinä kuule sellaiseen pariin sellaiseen niinku järjettömän kokoiseen epäkohtaan. Ne suorastaan niinku hyppäs silmille niin, sieltä. Niin. Kato, sä laulat siinä, että tuuliviiri rauhaton mun sydämeni on. Kuule, ensimmäinen epäkohta nyt. Tuuliviiri rauhaton. Mietis nyt vähän. Tuuliviiri ei voi olla rauhaton. Se on kangasta tai sitten se on sellainen peltinen kukko, missä on nuoli ja se kääntyilee näin. Se ei ole elävä. Niin. Tuuliviiri ei voi olla rauhaton, eikä kiukkunen, eikä rakastunut, eikä kiimassa, eikä mitään muutakaan. Niin, se vaan heiluu tuulen mukana. Ja toinen juttu, sä sanoit, että sulla on niinku sydämen paikalla tuuliviiri. Tuuliviiri rauhaton, mun sydämeni on, niinhän sä sanoit siinä. Ihan järjetön vale. Sähän valehtelet sun faneille, mies. Niin. Mennään yhdessä vaikka käymään lääkärillä, katsotaan minkälainen viiri siellä heiluu siellä sun rinnuksessa. Niin. Ootko samaa mieltä, enkö ookin oikeassa? Joo, kenen sanat? Joo, never heard, ei paljon kiinnosta. Mut kuule,
Nyt mä voisin katsoa sormien läpi tätä juttua. Tähän mä nyt tietenkään sormien läpi voi katsoa, kun mulla pitäisi olla satana lasiset sormet. Mut sormien välistä mä katson tätä juttua. Jos sä pistät mulle pari lättyä tulemaan, niin. Armin nimmareilla. Aha, no se voi olla vähän vaikeampi juttu. Joo, no jotain vanhoja varmasti löytyy. Niin. Okei. Aha. No ei muuta kuin skarppaat sitten jatkossa. Joo, täytyy. Terve. Terve. Anna mennä. Onpa ruma talo. Niin on. Lokitkin kakkinut ihan vihreäksi. Hyi, kun oikein puistattaa. Minkään takia meillä ei ole yhtään pappia teatterikerhossamme? Ei meillä ole teatterikerhoa. Ai niin. Mutta se on hyvä vaan. Turhia kuluja vaan. Niin. Yes. Yes. Pitäisiköhän paavi meidän teatteritaiteestamme? Miksi? Hänelläkin on pipo. Ai niin. En tiedä. Mikähän tämä hirveä suksivaja oikein on nimeltään? Uzbekistanin katedri. Uzbekistan? Onko se pieni valtio heti Turkin ja Norjan välissä? Ei, se on puolalainen lautapeli. Ahaa. Eiköhän vedetä näytelmä. Pitäisi saada yleisö. Katso. Hei, tule teatteriin. Teatteriin? Niin. Ai jaa, mä ajattelin vähän katsoa tätä katedraalia. Etkä katso. Voi vitja! Kyllä tämä Jeesuksena olo on sitten uuvuttavaa puuhaa. Joutuu kävelemään hirveitä matkoja, puhumaan lööperiä ja kääntämään silmiä. Voi vitja! Nyt ei kyllä jaksa enää yhtään. Varpaissa hirmuset rakot ja läpökkäät on ihan tulessa. Voi vitja, minä jään tähän. Terve, Jeesus. Terve. Mitäs täällä makoilet? Kuka sinä olet? Minä olen Yasser Arafat. Minä omistan nämä maat. Jaha, mitä sinä siinä sitten seisot? Tulin vaan kertomaan, että tuli lähtö täältä Pötsimästä. Eikö tässä saa seistä? Ei, nämä ovat minun veljeni Nasserin maita. Ei, nämä ovat yhteisiä Jumalan luomia maita kaikki. Hölön pölön! Nyt tuli lähtö nimittäin. Minun veljeni Nasser aikoo laittaa tähän kameliasemaan. Älä lätise. Nyt nimittäin minä teen taikatempun. Pim, olet hypnotisoitu. Kädessäni on järeä jatimatiikka, jonka aion... Ai vitja! Oi. Nyt minun viimeinen aseeni laukesi. Ammuin palestinalaisen Belzebubin. Oi vitja, nyt minut hukkaperii. Mitähän... Twiu. Legionalainen. Nyt tuli... Ja Ariel Sharon Stone. Ihanko totta, se näyttelijä? Niin, ei, vaan palestiinalaisten puolijumala. Ammuin Yasser Arafatin. Niin teit. Mutta se on ihan hyvä juttu. Aha. Minun veljeni Jyben aikoo nimittäin rakentaa tähän öljynporauslautan. Ei kai. Kyllä. No sitten, saanko ensin antaa jatimatikkini sinulle? Ole hyvä. Nyt varmaan tuli lähtö. Nyt tuli lähtö. Mennään. Annan sandaalit sinulle. Varo, sukkani haisee. Hyi. Väliaika. Sukkamehua ja pullia. Tervis! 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 Mihin hävisivät rahat? Kuka ottaa vastuun? Onko nyt kysymys siis Hiihtoliitosta vai Sonerasta? Nimittäin jos nyt on Hiihtoliitosta kysymys, minä en ole kuullut mitään, enkä minä olen nähnytkään mitään, minä mitään näekään. Minulla on hirvittävän voimakkaat silmälliset, niin kuin toimittaja näkee. Mutta jos Sonerasta puhumme, niin kyllä minä olin, silloin kun näitä päätöksiä tehtiin, niin minä olin Kuubassa ja täysin tietämättömässä tilassa, että minä mitenkään voi ottaa vastuuta kysymyksestä, jota on käsitelty minun poissa ollessa, niin kai toimittaja ymmärtää tämän. Eikö tuolle pakoilua vastuusta, ettekö mukaan tienneet, mitä tapahtuu? No jos jotain sopimuksia tehtiin, olivat niin sanottuja hiljaisia sopimuksia, jotka eivät ole virallisia, joten eivät täten kuulu virallisen käsittelyn piiriin, herra toimittaja.
Kysymys on kuitenkin 10 miljardista eurosta. Eikö mielestäni veronmaksajille pitäisi antaa joku ymmärrettävä lausunto tästä? Ei. No kai nyt toimittaja sen verran ymmärtää, että tilanne voisi olla toisin, jos tilanne olisi mennyt toisin. Nyt on minun mielestä aivan typerää tuijottaa lukuja, vaan ajatella periaatetta, mitä ajettiin. 10 miljardilla eurolla olisi voinut maksaa pois valtion velkaa. Kai tämä nyt sentään oli tiedossa. Niin no. Asia on näin. Velan määrä suhteessa valtion varallisuuteen on pysyttävä vakiona. Sama pätee myös työttömien määrään. Niin se yhteiskunta vaan toimii. No, Norjassa ei ole velkaa eikä työttömiä, mutta minkälaisia norjalaiset sitten ovat ihmisinä? Toimittaja voisi miettiä sitä. Pelkäättekö, että pelaamanne uhkapeli näkyy seuraavien vaalien tuloksissa? Täytyy kuitenkin muistaa, että kansalainen on aina oikeassa ja niin. Me olemme vain yhteisen edun palvelijoita. Jos päätös on kuitenkin minun kannaltani negatiivinen, niin olen valmis siirtymään Westendin mökilleni ja viettämään eläkepäiväni siellä ja nuolemaan haavani. Aivan. Eli se siitä sitten. Tässäkö kaikki, mitä haluatte sanoa Suomen kansalle? No, tässä kaikki. No minun pitää sanoa vielä tämäkin, minä saan sanoa mitään. Minun pitää muistaa tämä, että minä en saa tietää mitään umtseistit, minä saa tietää mitään bumtsibumtseista. Ja sitten minun pitää vielä tietää tämä, muistaa, että minä saa puhua mitään, sitten minä saa tietää mitään ja sitten minä saa hukata näitä. Minä saa hukata minun kännyköitä ja sitten minä saa hukata minun manitskeja. Tere tulevast vaimlemisen ringi. Minä olen Kaido Kuuka ja me olemme vaimlemisen kärpset. Alustamme soijentusliikutustega. Kaido näyttää hipsu höpy. 1, 2, 3, 4. Kaikki yhdessä koos. Alustake hipsu höpy. 1, 2, 3, 4. Jatkake. 2, 1, 2. Hipsu höpy. 1, 2, hipsu, hips. Tere. Me vaimlemisen kärpset olemme kuraatinotket joogekärpset. Kärpset teevad just päikekummardused. Seda liiget on parem filmida eestapoolt, kuna sortsibuntis voi paista pärseaug. Kamasutras inimese meelt voib manipuleerada muttiskelest. Kui sa paned silmät kiinni ja unelmat tulevad, siis inimene on pehme kuin makaroni. Nyt se on huvittava nähdä, mitä kärpäste koomane meelt ootab. Ots, vapaata meel! Herätysmiehet, se on aamu nyt! Mitä sä herran jumala rupeet ossi näin kukolla laikaan määkyä? Naftalefakin vois pikkuhiljaa alkaa siirtymään sinne omaan selliin nukkumaan. Hei. Jaa, ja oma! Sitä mä vaan, että teidän pitäisi olla tunnin päästä raputtelemassa rekisterikilpiä tossa pajaa. No voi hyvä Sylvi, joko se kello on 5? No mitä vielä, 10 yli? Alkakaahan tulla pöytään. Ei kai vaan Ossilla oikein sumppi tuoksu täällä. Sumppi alkaa olla pöydässä jo. Alkakaahan tulla pöytään, ettei jähy. Ylös, ulos ja paskalle, että kanat saa ruokaa. Otahan sääkin pipataunon sumppia, kaikki ne riimines. No otahan mä. Ei mua tarvitse sumpille 2 kertaa käskeä. Huomenta pojat. Olisiko täällä Jumalan miehelle kahvia tarjolla? No, Nikolainen istuu pöytään vaan. Eikä vaan pastori Nikulaisen luokeen isu kainalossa. Ajattelin tuoda vähän vehnästä, kun aina teidän sumppeja hörpi. Oikein känttyä. Kyllä nyt tuli murhamiehelle joulu. Joo, se on ilmoja pidellisiä. Se on voidaan sanoa teille suuria uutisia. Joo, no pastori. Otetaan. Sumppia ensin ja sitten vasta aletaan kertomaan niitä yläkerran tarinoita. Se on nimittäin pipataunon armaheitto, se on tässä oikein painettu. Joo. No sitä se mun uneni ties. No tiedättekö te,
Mä lähdenkin tästä sitten saman tien. Ei Maar, mä petaan tämän mun bunkkari ensin. Anna olla, kyllä mä pesen petaan. Kato, kohta siihen tulee joku äijä taas körmettää. No mitä sä Ossi mun takia? No kiitti vaan Ossi. No mä lähdenkin tästä nyt sitten vapauteen. Se on moro kaikille. Moro! Moro. Höntsä, mistä sä tuet? Mä olin pitys, mä sain vielä kohtauksen. Joo. Mä lähden vapauteen. No, moro sit vaan. Moro, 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 moro. Ei suinkaan kaada Ossi mullekin, rupes sen verran hammasta, kahvihammasta meinaan kolottaa tuolla pytys. No eiköhän täällä sumppia ole vielä kupillisen verran. No tattis nyt vaan. Ah! Pipa, mikä jäi? No tiedättekö te, en mä pärjännyt tuolla ulkona laisinkaan. Kyllä mä yritin kovasti, mutta en mä sit pärjänny. No voi hyvä ihme. Mut tiedättekö te, mikä oli hyvä homma? No, sanoa. Mä en kerenny perata Pipan senkyä. Voi herran jumala, onko se taas menny juomaan päässä ihan mutkalle? Herännytte, just kun piti lähteä Heinolaan seuruhunille Vilperiä katsomaan. Minä en mihinkään kahtoo mitään. Nousi ylös senkin irvini. Rautas nyt sitä fjönttaa vähän tänne. Oletko siinä senkin vesinenä? Just kun ois päässyt taksilla Helsinkiin ja Heinolaan. No mä nyt bussilla on ratsu. Senkin vesikello koko ukko jää siihen tumputtaa vielä ainakin. Mie otan kadetini. Olen heikko nainenkin, saat miehenkin.